No mutta heipä hei tässä pitkästä aikaa. Tässä on nyt ollut vähän kaiken näköistä, niin ei ole ehtinyt tekemään videoita, mutta on siis, tämän viikon alussa leikattiin, jotenka niin siinä oli sitä ennen vähän kaiken näköistä. Mutta ei siis mitään vakavaa, sillä lailla, että ihan normaali toimenpide, mikä mulla oli. Mutta ja mitä siihen kirjahommeliin tulee, niin me jatkaa sitä, kunhan me nyt tässä ei ihan jaksa vaivautua tekemään, kun on ollut niin paljon kaikenlaista tosissaan tässä touhuja ja sen semmosia, niin se on nyt jäänyt vähän taka-alalle. Mutta se, että taas viitaten erääseen keskusteluun, nyt täytyy sanoa taas, eräs ihminen oli kokenut todella hengellisen kokemuksen, ja hänellä selvästi on kykyjä, mutta hän ei ehkä välttämättä sitä tiennyt, koska hän kysyi eräässä paikassa siitä, että kun hän oli kokenut 2 kertaa niin kuin edesmenetteen lähestensä ilmaantumisen, mutta tässä me en nyt käy kertoa siitä, koska se on kuitenkin, oli semmoinen vähän niin kuin ryhmään kirjoitettu henkilökohtainen kokemus hänellä. Mutta siis, mikä minusta on inhottavinta ehkä näissä tilanteissa, että joko tulee heti niin kuin mielenterveysongelmia, niin kuin sanomaan, että toi kannattaisi nyt mennä johonkin lääkäriin, tai kannattaisi mennä nyt johonkin päätohtorille, tai kannattaisi sitä tai tätä. Ja sitten itse kyllä vastasin, että kyllä meillä sielu on, ja tavallaan vastasin vähän niin kuin hänen kokemukseensa, että kyllä niin kuin, että vähän niin kuin, että paranormaali kokemus ja tälleen. Ja no, ei siinä mitään. Tietysti sitten tulee joku inttäjä inttämään, että sinä et vastannut hänen kysymyksiinsä, vaikka me laitoin siihen, että kyllä meillä sielu on. Ja selitin vähän omaakin kokemusta, mikä vähän viittasi hänen kokemukseensa. Sitten me kirjoitin tälle länkyttäjälle, että no, että kyllä me tavallaan vastasin hänen kysymykseensä ja en viitti tän enempää tästä käydä vääntämään, koska vaikutat inttäjältä. Inttäjät on kaikista parhaimpia näissä asioissa, kun ne keksii aina jokaiseen ratkaisuongelman. Se on ihan totta. Ja sitten sitten toinen tuli vähän niin kuin kouluttamaan minua, miten henkisissä asioissa, että miten ne toimii ja miten sitä ja miten tätä, että kun pitäisi tehdä sitä, pitäisi tehdä tätä, että saa henkisiä juttuja ja pitäisi tälle ja tolle. Ja hänellekin minä jouduin vastaamaan, että hei, minulla on ollut koko ikäni tätä, siis niin kuin tätä henkistä puolta, että me on koko ikäni kokenut näitä asioita, että tämä ei ole mulle mikään, että minun täytyisi meditoida ja juoda suoloja ja pyöriä 7 rinkiä ympyrää ja tälleen, että mulle tulee kyllä ihan kiittivaa niin kuin nämä minun kokemukset ihan niin kuin näin niin kuin, että pyytämättäkin. Että minä en ole mikään meditoija, minua ei ole tarvinnut meditoida eikä mitään, että minä niin kuin saan kokemuksia, tai minulle tulee kokemuksia, koska me olen jo ne sopinut aikaisemmin, että minä saan ja minulle tulee kokemuksia, ilmoituksia, niin ne tulee. Minun ei tarvi mennä 7 kukkasta repimään niityltä ja nuhkia salviaa ja pyöriä tuolla kristallien kanssa jossain. Toki jos joku löytää kristalleista itsellensä se juttunsa, niin se on hänen juttu. Ei ole minun juttu. Ei ole 7 kukkaa minun juttu. Ei ole mikään tämmöinen muu minun juttu. Vaan minulle tulee ne, kun tulee. Minun ei tarvi olla sille, voi henkimaailma, tule ja anna minulle. Tule, vaan se tulee. Se tulee silloin, kun on tarvi. Ja silloin, kun on tarvis, niin silloin se on aitoa. Ei ole mitään semmoista, niin kuin, että nyt minä näin sinun Anneli-tätisi täällä näin ja Annelilla on ruskea kukkamekko ja toinen on siellä toisessa päässä silleen ajonut. En ole ikinä kyllä Annelilla nähnyt ruskeita kukkamekkoa. Eli siis joo, ei, minun asiani ei toimi tälleen näin, mutta minun asiani toimii toisilla tavoilla. Ja niissä tilanteissa, kun joku yrittää tulla läksyttää ja kouluttaa minulta, niin kuin, että kun tiedän sinä, että kun tämä henkinen maailma, tiedän sinä, niin minulle tulee semmoinen, ihanko totta? Kerropa vielä toinen. Ei siis sillä en halua olla mitenkään ylimielinen tai mitenkään, mutta semmoinen tunne mulle niin vaan tulee. Koska me tiedän jo, siis sanotaan, että minulla on niin paljon ollut näitä kokemuksia, että tämä on niin kuin yhtä luonnollista nähdä, kokea asioita niin kuin näin, kuin hengittäminen minulla. Mutta voin kertoa, että silloin kun olin siinä leikkauksessa ja mä olin anestesiassa, ja mielenkiinnolla ootin, että tapahtuuko jotain, niin voin sanoa, että silloin ei tapahtunut mitään. Eli ensimmäinen asia, minkä me näin ennen nukutusta, oli leikkausvalot
Ja seuraava toinen asia, minkä me näin leikkauksen jälkeen, oli anestesialääkärin naama. Eli periaatteessa syystä nakki tällä kertaa ei varmaan ollut mitään niin kuin syytä minun lähteä mihinkään. Et se kaikki oli vaan silleen, että se oli vähän niin kuin naps naps. Eli se oli semmoinen. Eli siinä ei mitään niin sanotusti paranormaalia tapahtunut, mikä on myös sikäli hyvä, koska siinä on varmaan ollut se, että jos näillä parilla kerralla, kun on lähtenyt tästä yhtälöstä kävelemään, niin sillä on ollut syy. Mutta niin kuin viitaten vielä siihen keskusteluun, tavallaan, että kun se, joka sanoi sille henkilölle, että me mielenterveytessä tarkistuttamaan, niin hän sanoi, että kun hän kävi kuolemanporteilla, hän ei kokenut mitään. Mutta aina ei näytetäkään. Aina sitten on välttämättä niin nopeasti, niin tietäväisesti, niin siellä kuolemanporteilla, että sinun sielu välttämättä ehtii loppujen lopuksi lähtemään mihinkään. Tai että se edes ehdit kokemaan mitään. Tai sitten sivun ei anneta nähdä vielä mitään. Koska esimerkiksi mulla oli todella hyvä keskustelu sellaisen yhden työkaverin kanssa, jolla on todella vahvat kyvyt. Niin ne, mitä me olin niinku itse epäillyt noista omista asioista, niin hän vähän niinku vahvisti. Eli minulla on niinku miespuoleinen enkeli. Sitten kun me niinku siis vaan sille sanoin, että joo, kun mä oon miettinyt, että me voisin nähdä enemmänkin, mutta kun en niinku aina välttämättä näe. Siis silleen, että siis mulla on ollut aina semmoinen vahva niinku tunnelma, että me voisin nähdä myös niinku henget ihan niin kuin ihmiset. Mutta tämä mun näkevä työkaveri sitten vähän niin kuin sanoi, että sun enkeli testää sen, että voisi nähdäkin, mutta sun enkeli testää sen koska. Ne saattaisi kaikki tulla sellainen vähän vyörynä niin kuin kerralla. Ja onhan me niin kuin nähnytkin siis jonkun verran, että niin kuin on puhunut, että esimerkiksi näin tuolla kun hävisi töissä taas hahmo tuossa joku aika sitten. En ole varma, että onko siitä puhunut tuossa videolla, mutta tosiaan olin yksin sellaisessa niin sanotussa bunkkerissa sädehuoneessa ja sitten luulin, että kaikki hoitajat oli lähtenyt ja näin, että joku seisoi mun vieressä ja käännyin kattoon, niin se hävisi siitä silleen niin, mutta ei me oli vaan se, että taas näitä tämmöisiä. Mutta siis joo, on kanssa samaa mieltä, että totta kai jos yhtään epäilee mielenterveyttä, niin kannattaahan se käydä tutkituttamassa, jos tarvii. Mutta kun monilla ihmisillä on selkeästi henkisiä kykyjä, niin kannattaa myös ottaa siitäkin puolesta selvää. Eli ei aina heti kannata ajatella, siis me en ole ikinä koskaan kuuna päivänä niin voimakkaita asioita kuin minullekin on tapahtunut, niin me on kyllä aina välillä miettinyt myös järjellä. Ja kun miettii järjellä, niin myös tietää sen, että ei ole siis sellainen niin kuin NS-hullu, mutta on kyllä tullut kyllä siihenkin tulokseen loppujen lopuksi, onko hullutkaan välttämättä hulluja. Sikäli, että ehkä jotkut ihmiset vaan näkee niin paljon enemmän, mutta sitten se niin sanotusti se kuorma on niin paljon suurempi heilläkin niin kuin siinä henkisellä puolella, että heidät periaatteessa niin kuin leimataan hulluiksi. Ja me monesti ajatellut, niin kuin me on muutamillekin ihmisille sanonut, että kyllähän meikin on tämmöinen julkihörhö. Mutta siis just sen takia nimenomaan, koska on näitä tapauksia, ketkä kokee asioita, mutta he eivät välttämättä niin kuin osaa yhdistää, että he voisivat olla näkijöitä, kokijoita, medioita, jotain. Esimerkiksi tämänkin ihmisen ne kokemukset, mitä hän koki, niin periaatteessa hän voisi olla hyvinkin selväkuuloinen henkilö, hyvinkin myöskin vähän sellainen, jopa vähän ehkä, en voi sanoa, että media, koska kysymys oli ehkä tilasta, johon hän joutui, että ehkä just ehkä joku sorttinen selvännäkijä ja tämmöinen vähän niin kuin kaikkea. Vähän niin kuin itselläkin aina tuppaa olemaan näitä juttuja, että vähän niin kuin kaikkea. Mutta tosiaan hengissä ollaan, ei siinä mitään. Ja tämmöinen aamupapatus taas tässä näin, sori. Mutta hyvää päivän jatkoa kaikesta huolimatta. Heipä hei!